Lähitulevaisuudessa herätyskello ei enää vain pirise, vaan se voi herättää sinut lempituoksullasi. Ja tuo uusi aika, johon heräät, on sellainen, jossa voi viestiä ja somettaa kaikilla viidellä aistilla. Now we live in the information age. And we have information communication through the internet. But in the next stage, we have experience communication. You can share your human experience, including touch and taste and smell. And then we will have a new kind of telepresence. We can really feel like we're together, even through the internet. It'll be a new kind of augmented reality. Adrian Chiokin korkealentoisimpia haaveita on, että voimme kohta maistaa TV:n kokkiohjelmat ja koskettaa toisiamme verkon yli. Hän on ollut mukana kehittämässä laitetta, jolla jo nyt voi lähettää tuoksuja viestinä. And it plugs into the earphone jack. If you like to try, basically you just press the middle button and the scent will come out. And it's a kind of a floral smell. Yeah, that's nice. Like a rose or floral smell. And currently, it only has one smell in each of these modules. The top part has the smell, but you can change the module, so you can change the chocolate or... Teknologia kehittyy hurjaa vauhtia, eikä meidän enää pitkään tarvitse tyytyä vain geneerisiin, valmiiksi pakattuihin tuoksuihin, vaan voimme oikeasti välittää juuri sitä, mitä itsekin haistamme. Tampereen yliopistossa kehitetään koneellista haistamista, eli olfaktomiikkaa. Olfaktomiikka käsittää kaiken, mitä liittyy hajujen muuttamiseksi koneelle ymmärrettävään muotoon. Tamperelaistutkijoita kiinnostaa, miltä sairaudet, kuten syöpä, tai tautien aiheuttajat, kuten bakteerit tai homeet, haisevat. Tulevaisuudessa meillä on todennäköisimmin luokkaa tulitikkulaatikon kokoinen elektroninen nenä, jolla voidaan tunnistaa erilaisia hyvin selkeitä infektioita, erilaisia aineenvaihdunnan häiriötiloja, tai sitten sillä voidaan hyvin karkeasti ainakin tällaisia ympäristön vaarallisia aineita tunnistaa. Mutta miten onnistuisi ruoan tuoksun tulostaminen toiselle puolelle maailmaa? Se onnistuisi niin, että rakennetaan mobiililaite, esimerkiksi puhelin, johon on integroitu elektroninen nenä ja johon on integroitu myös hajusyntetisaattori, joka voi toimia esimerkiksi mustesuihkuteknologiaa matkivalla tavalla. Eli siinä sähkövirralla aiheutetaan se, että tietyt perushajut pompahtavat sieltä hajusyntetisaattorin pinnalta ilmoille. Voidaan hyvin tarkasti tuottaa perushajuista tuhansia erilaisia sekoituksia. So what you need to do is put your tongue in between these silver electrodes. Okay. Ensimmäinen askel kohti makuviestejä on kieleen kytkettävä simulaattori, jolla huijataan makuaistia sähköisesti. And now we'll turn it on and you should feel a sour sensation, virtual sour sensation. I'll increase the current. So what happens now is there's a direct stimulation of your taste receptors, your taste neurons, sending the signal to your brain. So you really are perceiving a virtual sour sensation without using any chemicals at all. Thank you. Jos tällainen makusimulaattori yhdistettäisiin haarukkaan, se saisi ruoan maistumaan tarpeen mukaan suolaisemmalta tai makeammalta, siis ilman lisättyä suolaa tai sokeria. Herkullinen lounas hyvässä seurassa, jonka syöt yksin toimistossa makuhaarukkaasi maistellen ja ruutuasi haistellen. Tätäkö me oikeasti haluamme? One way is a smartphone will integrate more of these touch, taste and smell media, but also we will have devices on our body to actuate, you know,
haptics and taste and smell. Even our clothes will become embedded with electronics and sensors. In the far future, you can imagine that we will embed these even inside our body.